Hankatalon 6. kerros on vuorossa juhlan aika. Pussissa joulun yllätyksien taika. Omi bileitä jengi tääl vaan juhlii. Ei messissä on alle puhi. Arvoituksellinen puheen sorina. Lahjojaossa melkoinen porina. Pari tunti sitten kuului vatsoista kauhees murina. Ja tahvihuoneessa heti perään mikrovaimea surina. Ja pöydissä valtaisa kuhina. Hankatalon 6. kerroksen joulu. FC Delivery ryhmä hyvin on messissä. Meno on taattua pikku stressissä. Mukana myös johtaja Jukka. Liekö jalassa hällä punainen joulusukka. Kilisee rinnassa valmentin avainkortit ja nauhat. Kelit Vantaalla olleet ihmelauhat. Hankatalon 6. kerroksen joulu. Läppärit kiinni reteesti lyötiin. Ja iloisen naurun kanssa massu täyteen syötiin. Jännitys 6. kerroksessa kasvaa. Tähän hommaan ei tarvita ventiliä voitelurasvaa. Nyt alkaa lahjojen jako. Housut ylös, muuten voi vilahtaa valo. 6. kerros tänne juhlahumua. Joulu tuo iloa, vaikka ulkona on kauheeta sumua. Kenen on tämä kaunis paketti? Se lähti Essin syliin kuin Venäjän raketti. Nyt äkkiä lahjojen paperit revittää rikki. Varotaan sormis, ettei niissä oo kohta tikki. Hankatalon 6. kerroksen joulu. FC Delivery ryhmä hyvin on messissä. Meno on taattua pikku stressissä. Mukana myös johtaja Jukka. Liekö jalassa hällä punainen joulusukka. Kilisee rinnassa valmentin avainkortit ja nauhat. Kelit Vantaalla olleet ihmelauhat. Hankatalon 6. kerroksen joulu. FC Delivery ryhmä hyvin on messissä. Meno on taattua pikku stressissä. Mukana myös johtaja Jukka. Liekö jalassa hällä punainen joulusukka. Kilisee rinnassa valmentin avainkortit ja nauhat. Kelit Vantaalla olleet ihmelauhat.